Nice. My bag. Nyt lähdetään vuoren vallotukseen. Mennään autolla sinne päälle pari tuntia ennen laverille. Kun tein ensimmäisen reissuni Indonesiaan vuonna 2013, tapasin Gili Trawanganin saarella erään tytön, joka kertoi juuri tulleensa Lompokin saarella olevalta tulivuorelta. Hän kehui reissua niin vuolaasti, että oli todella lähellä, etten jo silloin lähtenyt tekemään kyseistä seikkailua. Tämä jäi kummittelemaan minun mieleeni niin pahasti, että kun lopulta vuonna 2017 Veeran kanssa lyötiin lukkoon, että nyt mennään Lompokin saarelle, sanoin välittömästi, että Rinjanilla on sitten käytävä. Ja se todella kannatti, sillä tämä 3 päivää kestänyt seikkailu piti sisällään pelottavia, kauniita ja henkeä salpaavia hetkiä. Pikku fakta tähän väliin. Tämä valkopaitainen herrasmies on nimeltään Epke Zonderland. Mies, joka voitti Lontoon olympialaisissa kultamitalin rekissä vuonna 2012. Meidän reissuseurueen muut hollantilaiset meni aivan pähkinöiksi tästä, ja ilman heitä myö ei olisi todellakaan tajuttu, kuka meidän seurassa oikein hengaili. Sitten takas Rinjaniin. Olemme siis tulivuoren... Jumakeuta! Mene tonne. Se on ihan järkyttävän suurta kaikki. Ja mua vähän pyörryttää. Mutta mä mietin, että miten hitossa, kun me pitäisi huomenna mennä alas tonne järvelle, siis uimaan sinne. Että miten ihmeessä täältä pääsee alas, koska tää on ihan pystysuora toi pudotus. Mut kuvitelkaa, tää on siis sortunut tää koko setti alas. Satoja vuosia sitten räjähtänyt niin pahasti, että tää on sortunut tohon. Ja nyt se on pikkuhiljaa kasvamassa tosta keskeltä uudestaan. Pikkuhiljaa kun tuhkaa ja laavaa tulee. No vessateltassa ollaan. Hieno homma. Sillä on reikä porattu tonne maahan hiekkaa. Ja sinne Veera nyt puottaa. Ota tää, että mä tiputan tätä tonne. Joo, lamppu. Ihan hyvässä maisemassa kyllä käyt puottelemassa. No niin. Joo. Onnea matka. Sinä ansaitset kultaa. Niin 0,5 tunnin päästä ois tossa iltapala, mut saa nähdä nukahtaako sitä ennen. Mutta pitkä päivä on takana. Mitäs Veera ajattelee? Mä hyvin mielellä ottaisin nyt sen dinnerin. Ja sitten silmän kiinni. Ja sitten silmän kiinni. Hyvää huomenta ihmiset. Nyt ollaan aamupalalla vuorella. Seuraavaksi me jatketaan johonkin tohon suuntaan. Mennään tänään Kraatterijärvelle uimaan. Ja sitten se seuraava spotti mihin pysähdytään, niin se on sitten se Windy Spot. Niin katsotaan miten siellä käy. Kestääkö teltata? Rinjani on Lompokin saarella sijaitseva 3726 metriä korkea ja aktiivinen tulivuori. Sen kraatterissa sijaitseva järvi Segara Anak on 2 kilometrin korkeudessa, noin 230 metriä syvä ja kooltaan 11,3 neliökilometriä. Nimi Segara Anak tarkoittaa merenlasta. Järven keskeltä nousee Baru Jari-niminen tulivuori, joka tupruttaa edelleen ja on 2376 metriä merenpinnan yläpuolella. Tämä kraatteri on 7 kilometriä halkasijaltaan ja tämä järvi on 6 kilometriä. Se kun katsoo tuon ylältä, niin sitä ei edes tajua. Ja vielä vähemmän varmasti myös kamerasta. Rinjanin kraatteri syntyi, kun vielä vuonna 1257 kyseisellä kohdalla sijaitsi toinenkin tulivuori nimeltään Samalas. Sen on arvioitu olleen noin 4200 metriä korkea, mutta räjähdettyään se sortui noin 500 metriä alemmas, muodostaen nykyisen kraatterin. Räjähdyksen on arvioitu olleen nykyisen geologisen aikakauden yksi suurimmista räjähdyksistä viimeiseen 12 000 vuoteen. Purkaus viilensi maapallon ilmakehää siinä määrin, että on mahdollista, että se laukaisi pienen jääkauden. Tämän vaikutukset nähtiin jopa Euroopassa huonoina viljasatoina, joka johti myös nälänhätään. Viimeisin Rinjanin purkaus tapahtui vuonna 2016. Mutta tosiaan ollaan tässä Kraatterijärvellä. Tulivuori on tuolla. Syy on tässä nyt. Ja sitten seuraavaksi lähdetään tuonne päin, missä on korkein kohta, mutta me ei vielä tänään mennä sinne korkeimman kohdalle. Me lähdetään vasta yöllä sinne 2. Meidän matka tulivuoren nykyiselle huipulle kesti noin 2,5 päivää. Nukuimme vuorella yhteensä 2 yötä ja teltat sekä ruoantekovermeet huipulle kantoi portterit, jotka tuntuivat sandaaleissaan aivan yli-ihmisiltä. Hello. Hello. How long you have been here? Not long. Yeah. Hello. 100. Yeah, 20. Cheers! Cheers! Oh! Woo! There. Kippis. Kippis? Yeah, so kippis. Kippis. Yeah, Kippis. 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 Yeah, it's like cheers.
In Irish, it's slancha. Slon? Slancha. Slonche. Oh, slonche. Okay, that's a hard one. Yeah. Irish, Gaelic. Gaelic here. Tuolta huomenna lähetään. Vähän alempaa tuolta vasemmalta. Ja tonne kiivetään. Vähän tultiin tsekkaamaan, miltä tää näyttää tää lähtöpiste. Ja tossa itse asiassa nyt kun vähän ottaa silmää käteen ja kurkistelee tonne, niin aika perkeleen jyrkkää kohtaa on tuolla. Että saas nähdä. Voi Samilla pyörii huomenna vähän sukat jaloissa. Mutta se loppuosa on sitten tämmöistä suhteellisen loivaa, mutta se on helvetin korkealla ja se on täynnä tuhkaa. Tuhkassa käveleminen ei ole kauhean hauskaa. Itsellä matka oli suhteellisen fyysinen, johtuen erityisesti loppuvaiheella verensokereiden rajusta heittelystä ja vatsataudista. Viimeinen ja erittäin tuhkaisa nousu mentiin pelkästään suomalaisella sisulla. Minulta myös sammui lamppu ennen viimeistä nousuvaihetta kello 2 yöllä, jonka seurauksena jouduin kulkemaan jyrkimmät osuudet täysin pimennossa. Viimeisen osuuden aikana mietin luovuttamista erittäin aktiivisesti, mutta joku ihmeellinen voima piti mut silti liikkeessä, vaikka eteneminen olikin luokkaa 5 askelta eteen, paussi ja 10 syvää henkäystä. Yhdessäkään Tough Mudderissa tai Vikingissä en ole kokenut vastaavaa uupumusta, mutta lopulta kun verensokerit tasaantui, meno helpottui merkittävästi ja alastulo hoitui ihmeen helposti, vaikka osuudet oli paikoitellen erittäin jyrkkiä. Ihmiset. Mä melkein luovutin. Se oli niin lähellä. Mulla henki ei riittänyt. Ja kengissä on hiekkaa, verensokerit seisos laidasta laitaan. Saanko esitellä? Maailman sisukkain nainen, Veera Kamaja. Oh. We made it. Tää maisema on älytön. Mua melkein itkettää tällä hetkellä. Ihan. Wow. Vaikea kuvailla. Täällä me ollaan. Se fiilis, kun lopulta saavutti huipun, kaiken sen tuskan ja taistelun jälkeen oli sanoin kuvailematon. Loppuvaiheessa nousua, kun olin aivan luovuttamaisillani, viimeiset ja äärettömän tärkeät energiat sain niistä yläfemmoista, jotka meidän kiipeilyryhmän nopeimmat antoi mulle alastulomatkallaan. Vuorikiipeilyksestä tää ei voi vielä kutsua, ehkä enemmänkin vaativaksi vaeltamiseksi. Paikoitellen nousu oli niin jyrkkää, että en pystynyt enää edes kuvaamaan, sillä kaikki raajat oli kiinni kivissä ja kiipeily vaati 100% keskittymisen. Jossain kohdissa oli ihan todellinen tippumisen vaara ja pelko hiipi hieman puseroon. En ole ikinä ollut kolaa 3 kilometrissä ja katsonut tulivuorta. Meidän onneksemme kiipesimme ylös jyrkempää reittiä ja tulimme alas loivempaa, koska ainakin omakohtaisesta kokemuksesta kiipeäminen on aina helpompaa kuin alas laskeutuminen. Loppuvaiheella tätä 3-päiväistä vaellusta porukasta huomasi, että reissu oli vaatinut veronsa ja väsymys painoi pahasti. Oli uskomaton fiilis päästä reissun jälkeen ravintolan syömään pizzaa ja juomaan niin paljon vettä ja muita juomia kuin halus. Jos korkeat paikat ei pelota ja omaa vahvan mielen, voin suositella Rinjanin reissua, sillä ainakin itselle se oli yksi elämäni seikkailuista. High five and thank you. Peruskyydellä lähdetään tässä ajelemaan. Lopuksi vielä Indonesia pähkinänkuoressa. Näissä 3 vlogissa nähtiin yhteensä vain 10 saarta Indonesian yli 17 000 saaresta. On sanomattakin selvää, että maa tarjoaa lähes loputtomasti uusia ja toinen toistaan hulppeampia elämyksiä. Omat kohokohdat reilun kuukauden reissullamme olivat paholaisrauskut, komodot, Rinjani ja kaikki ne ihmiset, joita tavattiin pitkin matkaa. Tässä on vasta pieni osa siitä, mitä kaikkea muuta maa kätkee sisäänsä, kuten Borneon orangit, elefantit ja puuleopardit, Sumatran tiikerit, Jaavan sarvikuonot ja älytön määrä muita eläimiä, ja ne kaikki yli 120 aktiivista tulivuorta, loputtomasti viidakkoa ja valtavasti kansallispuistoja. Voin jo tässä vaiheessa todeta, että tulen palaamaan tähän mystiseen paratiisiin vielä tulevilla matkoillani monet kerrat. Maan suurimpia plussia ovat erittäin vieraanvaraiset indonesialaiset, hintataso ja tekemisen määrä.
Se on täydellinen paratiisi seikkailun haluisille budjettimatkaajille. Trimakasi kaikille katsojille, se on moro.